sen eri yli, jatkaa oikein täys yli, 9. Pulpit ja oikein eri yli, 8. Hyppyrytty 2 vasen helppo, 3. Pulpit ja oikein eri risteys lopussa soralle, jatkaa vasen täys yli, 3. Vasen eri, 61. Pulpit ja oikein eri pidä. Ja nykyltä vasen loiva. 10. Oikein ML. 3. Lyhyt vasen ja pirupit ja oikein M yli kirraa. 2. Pulpit ja vasen tiukka. 3. Ja oikein eri yli aukee. 3. Vasen plus. Älä. 2. Vasen helppo. Älä. 5 yli. Nykyltä pulpit ja oikein plus. Älä. 100 yli. Nyppy ja pitkä vasen eri. 5. Puolpitkä vasen helppo, lopussa älä. 3. Oikein helppo älä suppuun. 3. Oikein K, älä. 3. Lyhyt vasen loiva. 120 yli. Nykyistä pitkä oikein eri älä, lopussa aukee. 4. Nypyltä pitkä vasen eri, kirraa, M. 4. Nyppy oikealta, 3. Vasen, K, pidä. Jatkaa, pitkä oikee, K, älä. 3. Lyhyt oikee, helppo, pidä ja lyhyt vasen. Heti oikee, helppo. 2. Vasen nopee. 3. Puolpit ja oikein tiukka. Kierrä ja pidä. Aukee lyhyt oikein. Ja vasen eri. Jatkaa. Pitkä oikein helppo. Kirraa pidä. Ja puolpit ja vasen plus. Älä. Jatkaa. Hyppy. 6. Nyppy oikea laita, jarru 3, lopussa pulpitkä vasen K. 2. Oikea M, pidä. Ja lyhyt vasen loiva, älä. 2. Oikea helppo. 8. Pikkunypyltä oikea täys yli. 8. Vasen eri. 3. Oikea helppo, pidä, jarru 2. Pulpit ja vasen tiukka. 3. Oikea loiva, roiku 10. Oikea M. 2. Vasen miinus. Vasen miinus. 10. Oikea miinus. 10. Pitkä vasen tiukka. Jatkaa pulpit ja oikea plus. 51. Puol pitkä oikee, K lopussa yli. Jatkaa, vasen M, pidä. Ja puol pitkä oikee tiukka. Aukee. 2. Mene, lyhyt vasen eri, pidä. Jatkaa oikee helppo, heti lyhyt vasen täys, 3. Vasen helppo, pidä. Ja puol pitkä oikee eri, 2. Puolpit ja vasen helppo. Ja nypyltä oikee eri. 2. Alussa. Vasen loiva. 4. Oikea laita nypyltä vasen helppo. 121. Hyppy keskeltä täys. 8 yli. Lyhyt vasen loiva pidä. Ja oikea M yli. 3.
lopussa pitkä oikein nopee. Jatkaa. Vase M, roiku 15. Vasen K. Ja puolipitkä oikein helppo. Lopussa yli. 6. Puolipitkä vasen eri. 3. Vasen täys yli. 6. Huomio nyt hyvasella, että 2. Liukas pitkä oikein plus. Yli kirraa pidä. 15. Puolipitkä vasen K. 4. Lyhyt oikein roiku 2. Oikein helppo yli. Jatkaa vasen eri pitä. Jarru 6. Pitkä oikein nopee. Vasen eri pitä. Jarru 6. Pitkä oikein nopee. 2. Alussa. Lyhyt vasen loiva. Lyhyt vasen loiva. 3. Huomio nyppy vasella, että häilyvä oikee M. Muista tää. Pitää. 8. Puolipitkä vasen eri. Jarru 3. Vasen tiukka. 3. Puolipitkä oikee tiukka. 4 yli. Tiukas vasen nopee. 8. Puolipitkä oikee nopee. Aukee. 2. Vasen täys. Ja puolipitkä vasen täys. Miinus pidä. Ja huomio. Puolipitkä oikein helppo jarru. Nypyltä. Liukas pitkä vasen eri. Älä aukee. 61. Liukas. Lyhyt vasen loiva. Jarru 3. Viru pitkä vasen K. Kirraa. Lopussa tiukka älä. Heti oikein plus. Aukee. 5. Liukas oikee plus. Ahka. 2. Nypyltä liukas puolipitkä oikee K. 100. Puolipitkä oikee helppo. Lopussa yli. 100. Hae liukas lyhyt vasen loiva pidä. Heti oikee. Loiva roiku 2. Oikee helppo yli. Jarru 10 pitkä vasen K. Jarru 10 pitkä vasen K. 3. Nypyltä lyhyt vasen täys. Ja pitkä oikee loiva. Lopussa virraa K. 2 yli. Liukas pitkä vasen K. 15. Liukas oikee K. Pitä. Ja pitkä vasen K. Aukee. 5. Lyhyt oikee täys. 8. Oikee täys. 3 yli. Liukas oikee täys. 3. Nyppy. 7. Hae lyhyt oikee loiva. Menee. 8 yli. Vasen täys. 200 yli. Hyppy keskeltä täys. 120 yli maaliin.